Tämä hanke on TIS-opintokeskuksen ja toimihenkilökeskusjärjestö STTK:n yhteinen hanke. Me saadaan ESR-rahoitusta TEMin kautta, työ- ja elinkeinoministeriön kautta. Meidän tavoitteena tässä hankkeessa on lopulta erilaisin keinoin parantaa työntekijän asemaa silloin, kun työn teettämisen tavat muuttuu. Ja työn teettäminen on muuttunut sillä tavalla, että yhä vähemmän työtä tehdään ja teetetään kokoaikaisessa toistaiseksi voimassa olevassa työsuhteessa, vaan että halutaan ostaa tietty työsuoritus tai tietyn projektin tekeminen tai tietty joku ohjelman pätkä tai kuva tai joku tällainen. Ja silloin tietenkin muuttuu se työntekijäasema ja samalla muuttuu ne osaamisvaatimukset, mitä sille työntekijälle tulee. Meidän tavoite on toisaalta tuottaa tietoa työntekijöiden tueksi ja toisaalta ja tarjota erilaisia keinoja siihen, että työntekijä pärjää muuttuneessa tilanteessa paremmin. Ja sitten toisaalta taas tuottaa näille, kun TIS-opintokeskus on ammattiliittojen opintojärjestö, niin tuottaa tietoa meidän omaan koulutustoimintaan ja näiden järjestöjen vaikuttamistoimintaan. Me lähdettiin liikkeelle semmoisella isolla seminaarilla 2010, missä keskusteltiin tästä työehtosopimusten tekemisestä ja niistä ihmisistä, jotka jää työehtosopimusten ulkopuolelle. Ja heitä on yllättävän paljon ja esimerkiksi kaikki itsensä työllistäjät, freelancerit tällaiset. Ja heidän määrästään ei ole ihan tarkkaa tietoa, mutta kyllä siitä nyt Tilastokeskus on jossakin tutkimuksessa sanonut, että kyllä heitä nyt reilusti yli 100 000 ainakin on. Mutta se vähän riippuu siitä, että millä tavalla nämä tilastoidaan ja tarkkoja tilastoja ei ainakaan vielä ollut saatavilla silloin 2010. Ja sen jälkeen meidän piti järjestää runsaasti tämmöisiä keskustelutilaisuuksia ihmisille, jotka tekee työtä tämmöisissä epätyypillisissä työsuhteissa, mutta ei me saatu niihin osallistujia. Ja se johtuu varmaan siitä, että tavallaan tämmöiseen pätkätyöhön liittyy sellainen leima, että vähän semmoinen, että mä en halua olla mikään pätkätyöläinen ja mä en halua kuulua tähän joukkoon. Niin sitten ei haluta myöskään tulla semmoisiin tilaisuuksiin, missä niin kuin tavallaan se yhteinen nimittäjä olisikin tämä pätkätyö. Ja sitten me päädyttiin siihen, että no selvä, me tuotetaan sitten tässä hankkeessa tietoa. Ja me ollaan tehty erilaisia tutkimuksia. Me ollaan sellainen Verna Vaherjoki oli meillä tutkimassa sosiaaliturvan käyttökokemuksia, koska se on taas yksi sellainen, mikä meillä on tämän hankkeen pohjaoletuksena on se, että silloin kun työtä tehdään muussa kuin tässä kokoaikaisessa toistaiseksi voimassa olevassa työsuhteessa, niin ihmiset aika usein joutuu aika ajoin työttömäksi ja sitä kautta päätyvät ehkä meidän erilaisten tukiverkostojen asiakkaiksi. Ja sitten syntyy näitä asiakkuudesta käyttökokemuksia, jotka välttämättä eivät ole kovin miellyttäviä ja voi muokata ihmisten käsitystä itsestään yhteiskunnallisena toimijana vähän ikävään suuntaan. Ja sitten me tuotettiin siinä sellainen julkaisu, Minuus, sosiaaliturva ja hyvä elämä, mistä löytyy niin kuin ohjeita sekä sosiaalityöntekijöille että työntekijöille, että kuinka tämmöisessä tilanteessa voisi niin kuin tukea sitä ihmisten toimijuutta, sitä, että näkee tilanteesta riippumatta aina mahdollisuuksia, että mitä mä voin tehdä, mihin mä kykenen, eikä painotu sinne liikaa sinne, että minulta puuttuu jotakin. Ja sitten me on tuotettu tällainen Pärjätään pätkätyössä -aineisto, jossa löytyy myös ohjeita erilaisiin tilanteisiin työntekijälle, työnantajalle, silloin kun ollaan pätkätyössä, siis esimerkiksi vaikka, että mitenkä tehdään työsopimus ja mitä vaikuttaa määräaikaisuus ja näin. Sitten me ollaan tehty tutkimus fysioterapeuttien työmarkkina-asemasta ja osaamisen kehittämisestä. Ja tässä meillä oli pohjaoletuksena se, että fysioterapeutit on ammattiryhmä, johon tämä työn teettämisen tapojen muuttuminen kohdistuu todella jyrkästi. Tällä oli semmoinen mielenkiintoinen tuotos,
josta me haluttaisiin ehkä joskus jatkaa toiseen hankkeeseen, että heillä on vaikeuksia kehittää ammatillista osaamistaan. Koska fysioterapeuttien koulutukset on hirveän kalliita ja silloin kun on yksin yrittäjä, niin tavallaan se työ, vaikka se onkin tavallaan helpompi noudattaa omaa ammatillista etiikkaansa kuin vaikka ison jonkun terveysalan toimijan palveluksessa, niin samalla se työ niin tavallaan sitoo enemmän. Että täytyy itse tehdä kaikki paperit ja kaikki markkinoinnit ja sillä tavalla, niin ehkä sitä energiaa ei aina riitä niin sen oman osaamisen systemaattiseen kehittämiseen, jolloin tarvittaisiin joku ammatillinen verkosto, jossa löytyisi johtajia tälle osaamisen kehittämiselle. Toinen sellainen tosi kiinnostava asia tässä oli se, että oikeasti hoitoalalla voidakseen tehdä niin työnsä sen hoitoetiikan mukaisesti, niin pystyy noudattamaan sitä hoitoetiikkaa vaan työllistämässä itsensä. Ja se oli kamala, surullinen tulos. Mielenkiintoinen tutkimus on tämmöinen sosioemotionaalisten taitojen kehittyminen tuntiopettajan työssä. Ja nämä sosioemotionaaliset taidot on myös tämmöinen ihan, ne koskee niin kuin sitä, että mitä tunteita, miten ja kuka saa missäkin työyhteisössä näyttää ja minkälainen rooli jää sitten jollekin tuntiopettajalle tai pätkätyöläiselle. Ja ne on aina työyhteisösidonnaisia, että tai sitoutuminen, että minkälaista sitoutumisen taitoja oppii, jos vaihtaa työpaikkaa. Niin kuin yhdessä tutkimuksessa oli 90 kertaa vuodessa, niin siinä on tietenkin varmaan oppii ainakin hallitsemaan sitoutumista. Ja sitten me ollaan tehty TJS:n oman tämmöisen toiminnan pohjalta osaaminen näkyväksi työtodistukseen julkaisu. Koska tämä osaamisen hallinta, kun työn teettämisen tavat muuttuu, niin se osaamisen hallinta ja julkituominen ja tavallaan niin kuin suunnitelmainen kehittäminen, se jää yhä vahvemmin sen työntekijä itsensä vastuulle. Ja tavallaan myös se pitäisi saada näkyväksi sitten jollakin tavalla, kun kaikista osaamisista ei tietenkään saa koulutodistusta, että no nyt sinulla on tämä tutkinto suoritettuna, niin työtodistus on hyvinkin kätevä tapa, tai yrittäjällä referenssit, saada sitä osaamista näkyväksi. Me ollaan nyt niin kuin kirjoitettu hyvin yksinkertaisia selkeitä ohjeita siitä, kuinka sitä työssä kertyvää osaamista saa näkyväksi, esimerkiksi työtodistukseen. Meidän on tarkoitus saada näistä tuotteista näihin meidän niin TJS-opintokeskuksen peruskoulutustoimintaan tietenkin materiaalia ja ehkä uusia tuotteitakin, koulutustuotteita. Mutta sitten meillä on kyllä vakava kiinnostus saada uusi hanke tästä yksin itsensä työllistävien osaamisen kehittämisen verkoston rakentamisesta. Se olisi todella mielenkiintoista lähteä sellaista tekemään, mutta katsotaan.